Moi taas kaikki, meitä on Väinö ja tervetuloa uuden videon pari ja pitkästä aikaa taas Brawl Starsiin. Nyt mun pitää lukita ovi, ettei tän tukittaa. Niin kuin näette, mulla on Edgar Golden 3 kohta maksimissa. Tää on videon onko hyvän tutkittu? Vaikka Robin. Tuolta oli ihan tarpeeksi siitä. Mä lähden vaan mainaa kyllä nyt. Tästä tulee mielenkiintoinen jakso, mutta se on tehdä pois tästä. Oikeesti odota. Trios-rakkaus. Hyvä yritys, mutta vähän epäonnistu. Tehdään maailman surkein ikinä. Yritetäänkö löytää paljon? Yritetään löytää. Sun yläpuolella on luola. Onko tää luola? Eikö on tää isompikin luola? Rubini. Mitäs löytää? Sitä punaista jauhoa. Se on... Sori. No, mut se ei oo mitään rubiinia. Mitä? Ei kato, tässä on rubiinia. Hyvä yritys, mutta se epäonnistu. Syytät vaan itses. Tuu faittaa mun. Tässä jaksossa saadaan Enderboy ainakin 1000. Sitten kun se on 1000, niin pitää alkaa vetää tätä Enderboyta ihan. Mulla oli kerran joskus otti kanavatilauksessa, mulla oli ennen 42 tilaa, nyt mulla on vaan 13 tilaa, niin tilatkaa kanavaa. Pyydän. Kuka tervetti? No, Grove. Ole hyvä. Nyt löytyy mun tehtävättiä. Nyt on semmonen paikka. Yli on topose. On topose. Paljon noita on. Jos löydät nois kaikki puolet. Sä kuulit. Mä tiedän. Koitetaan sitä. Ei vittu. Se olisi tämän jakson viimeinen etappi. 2,000 years later. Vaihdetaan nyt peliin. Otetaan tähän respawn-pointti. Mulla on sänkyyn mukava varasti lämmöltä. Loppu torchi. Musta tuntuu, että pitää luovuttaa tälle reissuun lähteä ylös. Mennään meidän puumajalla. Mä nyt pahoittelen, jos tästä ei tullut ihan niin pitkää jaksoa, kun mä lupaan, mutta tää ei yksinkertaisesti. Kuinka pitkä tästä tuli? Siis me ollaan kuultu. Ennakkoäänestys on nyt käynnissä. Käy äänestämässä kotiseudullasi kokoomuksen ehdokkaita. Tää on kuvattu 2 tuntia, mutta se on tosi vaikea sanoa, että paljon tässä on käyttökelpoista materiaalia. Mistäköhän me tuli? Ei ainakaan täältä. Herran jumala, mikä pudotus. Ihanaa pääsit takaisin. Ja nyt pitää takas pois. Okei, mutta lähdetään Terta. takaisin mökille. Joo, pitäis vaan löytää se. Se on vaan tästä suoraan, seuraavaan. Ootas hetki, mä hiilaan. Ei me kyllä oltu täällä. Ja... Me ollaan lähellä, mulla on se kartta. Tätä varten se kartta Mikä? ihan Eikö meillä ole ajostimet niin? Mitä? Kato tätä! Mitä siitä? Kato Puoli kun sekuntia Kato lisää. ja miksi tää piti alkaa nyt sataa? Tää on suljettu. Kato, ei Jumpe! Ei! Perhanan passi on hedelmä. 2 hours later. Missä se mun kuolemisvasta oli? Hei, täällä on eka matka. Joo, mä sain melkein kaiken. Se on kyllä sellainen kriipperi, mä täytyy puolustaa vituun. Mut tossa oli kriipperi. Mä tulin siitä ylös, kun räjähti. Siis... Ai joo, mä halusin vaan kokeilla. Itse näin. Siis oikeesti mä tipuin tonne vitsi vesilammikkaan tuolla, jonka mä tein. Eiks se ollutkin aika hyvä triksi? Ei, oikeesti kyllä ihanaa olla se alkuperäisen kämpään. Tää oli aivan liian pitkä tutkimusmatka. Helloust. Vähäks ihanaa tää. Tossa oli ihan liikaa kaikkea hektistä kamaa tossa äskeisessä reissussa. Joo, taas vaikka. Tän videon loppu. Yhden asian mä haluan muistuttaa teille katsojille ja se on... Kirjoitetaanko Kaija kahdella jillä vai yhdellä? Ei tietenkään 2 jillä. Yhden asian mä haluan muistuttaa ja se on tilaajaluku. 126 000 tilaajaa videon kuvausesteestä Rökstönen edi silloin. Mä en voi sille mitään, mutta tästä vaihtuu ensi jaksossa. Tuuppa Robloxi taas. Kato, kun mä oon nyt Se viimeinen oli tässä short. mä oon Mun pikku pelastussukkaalista kuka. kaikkea, niin mulle kyllä
Kyllä mä otan ton valkoisen, että sä nimet sen loppuperäksi. Okei. No niin, et sit laittanut isoja kirjaimia. En. Etkä ole saattanut yhteen se nimeä. Mutta se on kiva. Okei, se on tommonen lakukai. 126 000 tilaajaa. Jos sä haluat nähdä lisää videota mun ja Kasperin kanssa, niin Minecraft-videota. Tää uusi Jaffa on ihan saatanan hyvä. Katsoit, tää oli jakso numero 10 Kassun kanssa. Mä en osaa sanoa tässä kohtaa, mutta musta tuntuu, että tästä ei tullut niin pitkä kuin mitä mä lupailin tai osasin odottaa. Mä en voi sille mitään, mä yksinkertaisesti saa tästä nyt pidempää, mielenkiintoisempaa. Tämän takia on parempi ne lyhyet videot, koska niistä saa vaan vähän niin enemmän irti. Tyypillisesti yritän joka lauantai julkaista videon, joten tsiikailla joka lauantai kun tulee minivideo. Eikä mä muuta, kiitos oikein paljon kun katsoitte tämän videon. Me näemme seuraavan videon parissa. Se ois moikka! Nyt pannaan puhelin laturiin, ei siis kamerakuvaus. Ja noin. Se on niin kauan tätä, että se saa ainakin 30. Torideili kuljettaa torilöydöt ympäri Suomea. Tori.fi. Tai 20. No, 30. Moikka kaikille, meitsi on Robbe ja tervetuloa uuden Minecraft-jakso numero... Miksi mä heitän kukkia? Mä en halua heitellä kukkia. Mutta miksi sä ammut mua taas? Se ei oo minä, joka saa ampuu. Näytäks mä tuolta? Okei, vähän näytän, mutta en silti ole skeletoni. Joo, eli jakso numero 5, ei kun... Mikä jakso tää Kassu on? Mä en edes muista. 11. 11! Jakso numero 11! Pitkästä aikaa. Hei, lopeta. Mulla on limaa kurkussa. Miks? Mitä nää on? Missä sä näet saanut? En mä tiedä, siinä on joku vikaräkä. Täh? Älä mulle sitä paistettua kalaa, mä oon myös nyt 6 emeraldia. Okei, siinä on. Mä teen villager trainin. Se on yhteen vörtti. 2 kalaa ja 6 emeraldista. Ei, enemmän hei kalaa. Mulla on 2 enää. Mä voin antaa sun loput. Mulla ei enää Mulla yhtään onkin ruokaa. näitä 15 yhtäkkiä. No kiva just, mulla on vähemmän. No niin. Hyvä treeni. Siitä onkin hetki, kun on tullut viimeksi Minecraft-videoita, joten tervetuloa pitkästä aikaa seuraan. Kuka sä Kassu oot? Kerro se nopeasti tähän katsojille. Kassu. Ja mikä sä oot mulle? Siskon poika. Mikä ikäinen? 3. 3-vuotias. Kassu on 3-vuotias siskon poika, jonka kanssa pelataan tänään Minecraftia, eiks vaan? Mä oon kyllä 4. Kassu on mun 4-vuotias siskon. Enää oo. Kassu, tuu kattoo mitä mä oon craftanut vapaa-ajalla. Ota ihan hetki. Täällä on polku. Mä tiedän tänään. Eiks täältä päässyt sinne aina uudelle kodille? Au! Älä paku. Kato mikä tuo on. Mä tiedän tän, mä näin tän vapaa-ajalla. No mitä? Sä sanoit, että sä et oo pelannut vapaa-ajalla. Muistis kun mä tipuin tonne alas? Mä halusin sen jälkeen tehdä tähän Mut tämmösen se lakualakoulun. oli hieno se trickshötti, kun Sen jälkeen mä tein tähän tämmösen riippusilla. tää on se polku, mistä mä pääsin myös aina kodille. Mä laitan tähän nyt taustalla vähän pätkää, kun mä craftasin tätä mä tein. Kun mä en oo silloin pelaamassa mun PC:llä, niin mulla ei ollut näitä samoja. Tuota resurssipätkää, niin se näyttää vähän erilaiselta. Mutta kun oli tylsää kipeänä, niin silloin pystyy tämmösiä craftailla. Tiedätkö Kassu mitä mä nyt rakennan? Mä teen hyppytornin täältä ylhäältä silleen, että meidän ei tarvitse aina joka kerta juosta tonne noita rappusia alas. Me voidaan vaan hypätä. Haluut sä kattoo sinne tilaajalle? Arkaa mitä katsot. Mä sain just lahjaa. Pizza puvikkas joku, kuka vinkkasi ikinä. Se sylkileikit lentää Mä kyllä ehdotan mun Alvarille, Oivalle, Niklakselle, Jooselle näitä videoita. Yrittit lyödä mua, mut löi omaa koiraa. Mä näin sut siellä. Ja Teki vaan mieleen. mulla ei oo Instagramia, koska mä en oo vielä julkaissut sitä. Kasper, sä yritit lyödä mua, mä tein sulle sen mitä sä teit mulle. Tiedän, että samaan paikkaan vai? Oliko sä kultasaappaat sun? Oli. Mikä sulla vaivaa? Sä teit ton saman mulle, älä nyt esitä, että tosta. 30 boksua. Nyt vaihdetaan peliä.